Eli tervetuloa kaikki tänne HJK:n lehdistötilaisuuteen. Huomista HJK FC Kööpenhaminan otteluun silmällä pitäen. Eli meillä on tänään täällä paikalla pelaajista Robin Lund ja Makumpa Kantsi ja sitten päävalmentaja Mika Lehkosuo. Ja aloitetaan sitten saman tien kysymys Mika Lehkosuolle. HJK on nyt voitto alla Eurooppa-liigassa ja varmasti toista haetaan kovasti. Miten joukkue on valmistautunut huomiseen otteluun? Meillä oli Torino-peliin selkeä semmoinen ison kuvan teema, rikkoa pari kuparista, tai pari kuparista oli rikkomatta. Ei ollut tehty sitä ennen maalia, ei ollut saatu pisteitä. Molemmat kupariset silloin rikottiin, voitettiin 2-1. Se oli tuloksena meille tietysti erittäin hieno. Ja kyllä se antoi meille vahvasti uskoa siihen, että varsinkin kotipelissä meillä on hyvät mahdollisuudet saada pisteitä muiltakin joukkueilta. Ja nyt tosiaan Kööpenhamina tulee vastaan huomenna ja me ollaan kerran kohdattu. Ollaan varmasti siitä pelistä ja muistakin kotipeleistä sopittu matkan varrella joukkueena, minä itse valmentajana ja mielestäni ollaan tai valmistautuminen on sujunut huomista kohti erittäin hyvin. Ja kaikki tietysti odotamme mielenkiinnolla. Panokset ovat molemmilla joukkueilla isot. Taistellaan tietysti voitosta ja vielä paikasta auringossa eli lohkon kahden parhaan joukossa. Sitten keskenttäpelaaja Robin Lund. HJK on nyt pelannut 4 peliä Eurooppa-liigassa. Minkälaisia matseja nämä on oikein ollut? No vauhdikkaita matseja, varmasti uusiakin matseja monelle pelaajille. Itsekin henkilökohtaisesti ensimmäisiä Eurooppa-liigamatseja, että ollut hieno kokemus. Kolme ekaa matsia ehkä tulosten mukaan ollut vähän huonompia, mutta tämä viimeinen Torino-matsi oli tosi hyvä ja voitto antoi tosi paljon itseluottamusta jatkaa näitä pelejä vielä. Nyt on 2 kotipeliä ja 2 vierasottelua alla. Kuin suuresti nämä on eronnut toisistaan, koti- ja vieraspelit? Minkälaiset eroa niillä? No on niillä ollut iso ero, että varsinkin vieraissa ollaan jouduttu valua aika alaskin puolustaa noissa peleissä. Kotona ollaan annettu tosi hyvin kampoihin, meillä on yleisön tuki ja kenttä on tosi tuttu meille, niin kyllä näissä niin kotipeleissä on ollut isompi saama voittaa kuin ehkä vieraissa. And HJK forward Mac Kantsi, what do you think is the most important thing to HJK to get good result from tomorrow's match? I mean, we have 2 games left, and both games are really crucial, and we need 3 points on both games. It's not going to be an easy game for sure, but we're going to feed off the energy we have from last win against Torino, and hopefully that can translate for tomorrow's game. But for sure, it's not going to be easy. You haven't yet scored any goals in Europa League. Is tomorrow the time to score some goals? Yeah, every game is the time to score. So hopefully it will start tomorrow. But mainly, I'm a striker, yeah, I need to score goals, but my main thing is just for my team to win. Whatever I can do to help, if it's creating problems, setting up players to score, it doesn't matter as long as we get 3 points at the end of the day. Thank you. I think it will be a very even game. I've seen, obviously I've been here, watched the Finnish league when I played against Finnish teams, and I've seen the games against Torino and Club Brugge, and especially in the Torino game, I think you could see that Helsinki was very used to playing on this type of surface, and they handle the ball better than the Torino players. They were more direct in their play than the Torino players. So we have to find that mix as well. When we make a mistake, I think Helsinki can punish us because they go fast in attacks when the team makes mistakes, and when Torino make mistakes, they were punished. I think it will be a very even game. We have to put up the team that can also
stand against their set pieces. I think they are quite dangerous on set pieces, the Helsinki team. They have power, they have will, they want to score on set pieces. You can see that they smell chances when they get a set piece, and that's important for us. Otherwise, we have to explode Helsinki's weaknesses, but it will be stupid to tell you that, because I think the coach will read your paper tomorrow. Yeah.